Koivun siitepölykauden alkaminen on pian taas käsillä. Ensimmäiset kakokulkeutuneet siitepölyhiukkaset havaitaan Suomessa tyypillisesti huhtikuun puolivälin paikkeilla. Kukinnan runsaudessa ja siitepölymäärissä on suuria vuosien välisiä eroja. Ilman siitepölymääriä on seurattu Suomessa jo yli 40 vuoden ajan. Pisimmät aikasarjat ovat Turusta ja Utsjoen Kevolta. Tilastot Turusta paljastavat, että ennätysmäärä siitepölyä on seurantahistorian aikana tehty vuosina 1993 ja 2012. Heikoimmat vuodet 1994 ja 2013 ovat seuranneet välittömästi näitä huippuvuosia. Tämä on loogista, sillä puu ei kykene panostamaan siitepölyn huipputuotantoon kahtena peräkkäisenä vuotena. Luonnonvarakeskus tekee vuosittain norkkalaskentoja, joilla voidaan arvioida alkavan kukintakauden runsautta. Tänä vuonna koivun odotetaan kukkivan hyvin koko maassa. Huippuvuosien tasolla ei kuitenkaan yllätä, mikä ehkä lohduttaa siitepölyallergikkoja.